Tälle kuvauspäivälle me ollaan sovittu Pohjanmaan Vöyriltä kotoisin olevan Janet Jumanskin kanssa treffit tänne Raaseporiin upeaan Mustionlinnaan. Hän vetää täällä asiakasryhmälleen mentaalivalmennuspäivää mielenhallinnasta. Hän toimii myöskin VRC 2 ajavien Emil Lindholmin ja Reetta Hämäläisen henkisenä valmentajana. No moi! Hei! Tervetuloa! Hei, kiitos kutsusta. Kiitos. Ihana paikka. Tule sisään. Janetta on mulle henkilökohtaisella tasolla erittäin mielenkiintoinen aihe, nimittäin huippu-urheilijoiden mentaalivalmennus sekä mielenhallinta. Sähän teet paljon töitä myöskin rallin parissa, niin kerro vähän siitä. Joo, mä oon ollut nyt 7 vuotta suurin piirtein Emil ja Reetan kanssa, mutta sitten myös muita pareja on ollut tässä vuoden varrella, niin yli 15 vuotta olen nyt työskennellyt mentaalivalmentaja ja teen koulutuksia sit muillekin. Mitä urheilija hakee mentaalivalmennuksesta? Eli mitä siinä tavoitellaan? No siis just se sisäinen itsevarmuus ja se hallitseminen, stressin hallinta ja että hallitsee oma tunnemaailma ja ajatusmaailma. Niin siinä on tosi paljon hyötyä ja voi tehdä tosi paljonkin. Se voi olla jopa ratkaisevaa. Ja huippu-urheilussahan pitää olla nämä asiat kunnossa. Onko se just sitä sisäistä puhetta, mistä puhutaan? Sekin on todella tärkeä, että se sisäinen dialogi, koska jos sulla on negatiivinen tai ei rakentava sisäinen dialogi, niin toki sulla on ne tunteet liittyy siihen ja aika helpostikin se voi mennä niin kuin alaspäin se varmuus. Että miten puhut itsellesi, niin se on todella tärkeä, koska mehän puhutaan niin kuin itsellemme paljon enemmän kuin kukaan muulle. Me kaikki varmaan tiedostetaan myös se, että ne ajatukset on välillä tai se sisäinen puhe voi olla myöskin negatiivista. Niin miten sitä saadaan tavallaan käännettyä sille positiiviseen suuntaan? No esimerkiksi semmoinen helppo asia on se, että mä yleensä sanon, että aivot toimii vähän niin kuin taksin kuljettaja. Et kun sä otat taksin, niin sähän annat aina osoite, mikä on ihan tarkka. Ja yleensä me sanotaan, mitä me ei haluta. Siis ei haluta, että tämä tapahtuu, tai en halua tuntea stressiä, en halua olla väsynyt, en halua, että sää muuttuu näin, en halua olla negatiivinen. Ja jos sä kommunikoit sillä tavalla, niin se on se, mitä sä saat. Niin jos sä haluat kääntää se ihan niin kuin itsellesi, niin mitä mä haluan? Mä haluan olla rauhallinen tai pystyä fokusoida ja pystyä olla positiivinen. Että ottaa periaatteessa ei-sana pois ja sitten kääntää se negatiivinen sana positiiviseen, niin sitten sä annat niinku aivolle aika tarkkoja viestejä, että mitä sä haluat tapahtuvan ja silloin se on helpompi, että niinkin menee. Mua kiinnostaa myöskin tietää se, että miten se valmentaminen eroaa eri lajeissa, koska sullakin on rallia ja on hiihtoa ja on luistelua ynnä muuta, niin miten ne valmennustaktiikat eroaa lajien välillä? No rallihommissahan siinä on aina se sekuntitaistelu. Et meillä on aina niin kuin ajan kamppi siinä. Ja siinä pitää myös olla niin kuin hyvin tarkka ja preciise, että se on täsmällistä, että se on sillä erilainen, jos vertaa nyt hiihtäjän lajiin, niin jos motivoi liikaa rallikuski, niin voi jopa niin kuin sattua joku onnettomuus. Että se riski on aina iso siinä, että pitää olla aika niin kuin tarkka siihen, että pysyy siinä rajassa, että ei mene rajojen yli, koska sit voi niin kuin sattua jotain. Mutta jos hiihtäjä sit motivoi liikaa, niin hän väsyy tai uupuu. Millaisia harjoitustekniikoita konkreettisesti käytetään vaikkapa rallin parissa? No yksi semmoinen tosi helppo, niin se on se, että miten käytetään kehon kieltä. Et sillä pystyy aika paljonkin tehdä, että miten istutaan, miten kävellään, miten seisotaan. Et jos sulla on hyvä ryhti ja hyvä asento, niin se antaa semmoisia signaaleja sun kropalle, että nyt mä oon vahva, nyt mä osaan tämän, mulla on hyvä itsetunto. Ja sitten myös toki hengitys, niin se on tosi helppo ja tärkeä, että jos haluaa niinku hallita stressiä ja ulkopuolisia paineita, niin nenän kautta aina kun hengittää, niin 3 tai 4 hengityksellä niin se rauhoituu.
Ja sitten, että pidentää aina uloshengitys, niin sekin rauhoittuu. Että se menee aika nopeasti sitten, että jos sit stressi tulee päälle, niin sehän on helppo tehdä autossakin. Tämä on sellainen aihe, mistä voisi puhua vaikka kuinka monta tuntia. Kiitoksia sun ajasta. Kiitos, että olit mukana ja mä toivotan sulle niin paljon menestystä tulevaan.